Tää todella loiva käyrä tässä esittää keskittymistilaa, jossa yksilö ei ajattele mitään turhaa ja pitää keskittymensä tärkeässä asiassa, kuten opiskelussa. Opiskelusta tulee erittäin vaikea, jos tätä keskittymisen tasoa ei saavuteta, mutta meidän onneksi mikään ei voi viedä meidän Ei kato, mä sain viesti. No ihan sama kuitenkin, mä tarvii nyt keskittyä tämän videon tekemiseen. Mutta itse asiassa kuinka monta marsua mahtuisi auton takahutlariin? Okei, mä en enää jaksa kuvaa tätä videota, mä menen vaan kattoo YouTubeen. Ootko sä koskaan tehnyt jotain aktiviteettia niin keskittyneesti, että sulla katoo sitä tehdessä yleensä ajantaju? Jos vastasit kyllä, onneksi olkoon! Olet kokenut flow-tilan joskus? Hector Garcia ja Frances Mirralesin kirjassa Ikigai flow-tila selitetään, että flow-tilassa ei ole olemassa tulevaa, ei mennyttä, vaan ainoastaan nykyinen hetki. Eli toisin sanoen flow-tilassa yksilö kiinnittää erityisesti huomioon yhteen aktiviteettiin. Flow-tila voi olla hyödyllistä, mutta myös haitallista. Esimerkiksi videopelien pelaaminen ja TikTokin selaaminen usein aiheuttaa haitallista flow-tilaa, jolloin tuhlattu aika kuin vain valuisi pois huomaamattomiin. Mutta eikö se olisi kiva, jos TikTokin sijasta uppoutuisikin tehtäviin ja askareisiin, jotka on pakko tehdä ja jotka on todella tylsiä? No, sekin on mahdollista. Mä tykkään tehdä mun videoista aika lyhyitä, niin mä kerron vastauksen ilman mitään lisätietoja tai psykan faktoja. Joten salaisuus flow-tilan saavuttamiseen on tieto siitä, mitä sun kuuluu tehdä ja miten sun kuuluu tehdä. Lisäksi Ikigai-kirjassa selitettiin myös melko hyvin, että tehtävän aktiviteetti tarvitsee olla tarpeeksi haastava niin, että se ei ole tylsä, mutta ei niin vaikea, että sitä ei ymmärrä. Näitä voi soveltaa useaan eri käyttöön. Esimerkiksi esseen kirjoittamisessa voi asettaa itselleen tavoitteeksi ensin vaikka tähän käsitekartaan aloituskappaleen ensimmäisen käsittelykappaleen. Nyt sulla on kirkkaat tavoitteet ja tiedät tarkalleen mitä sun tarvii tehdä niiden saavuttamiseksi. Mutta sitten seuraava ongelma on sosiaalisten medioiden algoritmit, jotka on neuromarkkinoinnin tuloksena syntyneitä keskittyneisyyden viejiä. Mä en niihin olla enempää puuttumaan, mutta vinkkinä mä annan, että kerran kun avaat YouTubeen, niin joka videon jälkeen se on yhä vaikeampi lopettaa.